Tervehys! Katsellaan vähän hommia on saatu eteenpäin tuon projektiauton suhteen. Oikeastaan tuossa osarintamalla enemmänkin, niin katsellaan vähän läpi, mitä niille on tullut tehtyä ja mitä on tullut hommattua. Ja vähän työkalua ja muuta kaikkea mukavaa. Nyt ruvetpas vähän kahtelemaan, mitä sitä löytyy. Joo, siinä on kans ja kampiakseli. Tuolla on lohko. Näkyy huonosti, mutta se on tuolla pahvien sisässä. Kannen tasopinta oikastu, lohkon tasopinta oikastu ja lohko on hoonattu. Se ei ihan virheettömäksi lähtenyt siltikään, mutta sillä mennään. Kampiakseli kävi kaulojen mittauksessa ja sitten kiilotuksessa. Eli semmoista huoltotoimintaa niille. Tuossa on läjässä. Tuossa on männät nyt, mitkä tulee käyttöön. Niihin on tilattu tuossa uudet männärenkat, ne ei ole vielä tullut. Tää porukka entiset renkat poikkeen ja puhistella ne. Tiellä ensinnä suuttimet kävi huollossa finjektorilla. Tuolla näkyykin. Finjektorilla huolsivat. Ja siellä on testiraportti mukana. Siellä yhdessä suihkussa oli heittoa, mutta nyt kun ne on huolettu, niin ne saattiin vielä ihan hyväksi. Samalla huolto-osat ja tiivistet tuli uutta. Joo, eli siellä on sitten huolto-ossa, jakopiähä, vespumppua, tiivistesarjaa, termostaattia. Sieltä löytyy kannenpultit. Tuolla on luultavasti runkolaakerit, tuossa taittaa olla kiertokangen laakerit, tuolla on vielä päättäislaakerit koneessa. Eli kun saadaan ne männänrenkaat, niin rupeaa olemaan aika hyvällä hommalla, niin kuin mallilla sekin homma. Sitten tuli kerättyä venttiilihiontaan työkalut ja aineet, ne pitäisi ruveta hiomaan ja putsailemaan tuossa valaammiksi. Pääsis sitten kantta pikkuhiljaa kassailemaan. Minullahan oli täällä tämmönen Danforce-pylväsporakone, ei tiennyt mihinkä joutu. Venttiilit purin kannasta irti, niin mulla oli vanha halennu. Olisiko tuo ollut sytytystuluppa hylsy 16 millinen? Ajoin sitä loveen tuohon ja sain puristeltua sillä sitten nuo venttiilit, jouset ja lukot auki. Ja sain lukot irti alle. Tuo vielä kallistui tuo pöytä vähän sitten tuossa. Vaikka tämä on pieni, sitä kun käänteli sopii just sitä kantta, niin sai justi se purettua venttiilit kannesta poikki. Pajakuokkala Reisinkin taas ainakin sitä sanoi, että hän käyttää pylväskoneetta. Oli vähän spesifimpi työkalu, mutta mulla nyt ei alkuja ollut mitään, niin piti tehdä tuommoinen. Tässä muistaa joskus, kun on hitsauskone äärellä, niin tehdään semmoinen rinkulamallinen, missä on semmoiset töpöjalat ja keskellä painatus sitten, niin pääsis noihin lukkoihin paremmin käsiksi. Tuokin kyllä toimi. Kaveri ei olisi ollut haetaksi, mutta kyllä se siitä. Sitten tuli käyttöön vyrtillä tuossa vähän ostoksilla. Minä kyselin niitä avaamia ja muuta, niin nyt on pari momenttiavainta uutta. Varttituumainen 4-20 nyt, niin ja sitten puolen tuuman pienempi, eli 20-100 nyyttöniä on tuossa. Sitten otin tiivisten poistoainetta ja nyt on uusi tämä kierrepaine ilmaletkukin. Niin jospa nyt päästäisiin vähän suhinnosta erroa. Kiitokset vielä sinne myyntiin. Onhan se tuo momentti avainkin, niin onhan sitä pitkäksi aikaa sitten käyttökalua, kun pitää niitä hyvänä vaan sitten. Nytpähän ne on nekki hommattuna. Siinä nyt oikeastaan autoprojekti isoimmat, mitä on tuossa nyt jo hommattuna. Vielä on lisää vähän tuossa työalla, etinnässä, harkinnassa ynnä muuta. Niistä lisää sitten, kunhan päästään sinne asti. Kohta ruppaisi niin kuin moottorin osalta olemaan tuommoiset niin kuin liikkuvat osat ja niiden huoltojutut niin aika hyvällä mallillaan. Päästään sitten pääsen kassailemaan ja konetta pikkuhiljaa. Kunhan saan ekana tosiaan, pitää ruveta putsailemaan osia ja siistimään ja tiivisteet ja vanhat moskat ja roskat ja muut poikkeen sieltä. Niin
sitten on mukavaa ruveta pikkuhiljaa kassailemaan. Sitten cruiseriin tuli TT-termon lämmitin, kilowattisen otin. Siinä on letkulämmitin pimmeinä, niin tämä pitäisi jossain vaiheessa viritellä siihen. Oli tarjouksessa silloin Black Friday-aikka, niin tämä tuli hommattua. Ja tuossa on sitten vielä cruiserin pyyhkijän vivusto. Siinä entisessä vivustossa alkuperäisessä on aika isosti siinä kuskin puolen pyyhkijä. Se akselitumppi, mikä tulee siihen pyyhkijän varrelle, niin siinä on välystä aika isosti. Ja nyt on hommattuna tämä varalle, pitäisi vaihtaa paikalle. Tämä oli tarvike, tuli Iron Motorsilta. Olisiko ollut jonkun 40€, 50€, saa nähdä mitenkä kestää. Mutta se tuo entinenkin tulee hajoamaan jossain vaiheessa, minä melkein osaan veikata. Cruiserihän olisi sitten ne vaihelaatikkoöljyt odottamassa edelleen, mutta nyt oli tuossa vähän puhetta, että jos välipäivät saisi olla tuossa vappailla, niin silloin voisi lähteä sitten cruiserin pariin vähän tallilla käymään ja kahtelemaan hommia kuntoon siihenkin. Saisi huoltorästit tehtyä pois kuleeksimastaa. Mut joo, tämmöstäpä tiellä. Hankintoja on tehty, rahaa palla. Mennään hirvittää välillä, mutta se oli tiiossa tietysti, kun autoprojekti itselle hommas. Nyt on kiva ruppea olemaan tuo moottorikokonaisuus silleen kasassa, että pääsee sen parissa puuhailemaan. Ja sitten pikkuhiljaa laajentaa sitä osaa hommailua ja muuta, mitä kaikkea tarvitsee. Vähän niin kuin alue kerrallaan yrittää mennä ja toki osaan pystyy hommaamaan sitä sitten, kun auto on tuossa pihassa ja näköisellä. Että näkee sitten kokoja ja muita, mitä sopii minnekin ja muuta. Niin tietyissä osissa saattaa vaikuttaa sitten siihen, että mitä ostaa ja minkälaista. Et nyt vaan talven aikaa yrittää edistellä asioita sen, minkä pystyy, että sitten keväällä. No keväällä ei varmaan hirveästi kerkki, kun rengassa se onkin painaa päälle, mutta jos kerkki, niin sitten ruveta kahtelemaan aina hommaa eteenpäin. Tuo moottorin kun saisi silleen kuntoon, että se olisi sitten tiputusvalaamina korrin kohtaan, niin sehän olisi jo paljon eteenpäin, niin sanotusti aina pyörivässä kunnossa olisi. Tässä ruvetaan vähän siivoilemaan tässä ja kahtelemaan näille koneosille omaa paikkaa. Ja katsoa, pitäisikö tuonne kodinhoitohuoneeseen tai pukuhuoneeseen tulla moottoripukille tehdä tilaa, että saisi sitten kassalla jossa ihan omassa, että ei tarvitsisi aina siirrellä eestä ja muuta. Että pysyisi niin kuin osat järjestyksessä ja sitten jos tulee keskeytys tai ei kerki tekemään kerralla valmiiksi, niin ei tarvitsisi niin siirrellä eestä poikkea. Tässä vielä sitten, kun rengashommia tekee ja muita, niin tässä kuitenkin milloin roskuu rappaa ja hiekkaa ja pölisee ja vaikka mitään, niin sitten on roskia ja muita joka kohdassa. Sitten aina hirveä peittely ja suojelu on joka kohdassa sitten, että ei ole ihan täynnä kaikki. Mut siitäpä se ruppee homma etenemään. Mönkiä on täällä sisällä. Pitäisi siitä ruveta se tankki tyhjentämään ja kaasutin puhaltaa puhtaaksi, niin pääsisi kokeilemaan, että lähteekö se pyörimään vai onko siinä jotain vakavampaa ongelmaa sitten kanssa. Pääsisi pikkuhiljaa juniorikki ajelemaan, kun ruppaa talveen olemaan nyt jo ihan. Siinähän sitä saisi kruissailla menemään. Mut joo, tämmöstäpä täällä tuossa pientä päivittelyä aiheessa ennen kuin puolet kerkii aina unohtaa ja hävittää. Niin tästäpä nämä hommat vaan pikkuhiljaa etenee. Ja tuosta nyt en edelleen tiedä, miten tarkkaa kirjaa minä tuosta projektista niin kuin koneen kassailusta ja muuta teen, että varmaan vähän riippuen, miten kerkiä on aikaa. Puoliväkisin en ruppee videota tekemään, varsinkin kun tässä jonkun verran on tullut hommia tehtyä aina milloin ilta myöhään ja silloin tällöin tuolla. Mut jos siinä joku sopiva kokonaisuus on ja kameran siihen sopii sopivasti pyörimään, niin mikä ettei sitten vähän kuvata sitäkin, vaikka ei ole minun ihan ominta alla.
Mutta annahan sitä jotta. Jos ei muuta, niin sitten katsojat opastaa, että miksi nämä noin teit. Olisi tehnyt tälle. Joo. Siitäpähän sitä piästä hommissa eteenpäin. Tämä on vähän semmoinen henkireikäprojekti, eli semmoinen, että en ota ressiä varsinkaan tästä videointipuolesta. Kuvailen sen, mitä tulee kuvailtua, ja jos en kuvaile, niin en kuvaile. Että sitä ressiä en ota siitä, että jos rupean jotain tekemään, että nyt pitäisi saada kuvattua vielä sitten tämä mahdollisimman hyvin, ja kääntele kameraa, ja ootko eessä, ja näkyykö sitä mitään, ja yritä selostaa ja yritä miettiä. Varmasti päättäen saa raapia muutenkin ihan tarpeeksi. Mut kyllä tästä nyt niin kuin varmasti jotain piettää yllällä ja väliaikatietoja näyttelee varmasti videoilla. Ja jos innostuu, niin saattaa tulla tarkkaakin. En osaa vielä sanoa. Ihan riippuu aina mielentilasta. Mutta semmoista väkipakkokuvaamista en ruppe tämän kanssa tekemään. Eli vähän niin kuin semmoinen oma harraste kautta henkireikä, niin en ruppe niin sanotusti ressaamaan sitten sen kanssa. Että aina ihan fiiliksen mukaan, mikä sattuu huvittamaan. Mut. Siitäpä sitä nähdään. Kiitoksia jo kaikille, ketä on tässä häiriköinyt ja on jaksanut vastailla minun kysymyksiin. Niinhän ne sanoo, että ei ole tyhmiä kysymyksiä, vaan tyhmiä kysyjiä, ja siltä se välillä vähän tuntuu. Mutta se johtuu ihan siitä, että kun ei ole oikein itsellä semmoista kokemusta. Minä olen joskus tämmöisten kanssa pelannut, mutta ei voi sanoa, että mitenkään hirveän arkipäivästä olisi. Niin kuin varsinkaan näin kokonaisvaltaisesti. Mut. Siitähän se rupeaa homma selviämään ja luulen, että jos joskus sen käänti asti sua, niin voi olla hymy aika herkässä. Mutta sen aika näyttää, kuinka paljon tässä hakataan matkalla pietä seinää, että hommat menee sinne maaliin asti. Mut. Sopivan drivin, kun saisi päälle, niin siitähän se menisi sille aika joutuisasti ja keppesti homma eteenpäin. Mielenkiinnolla tässä niin kuin itsekin oottelee ja toisaalta sormet syyhyä. Ei ole kohta vuosikymmenen oikeastaan niin kuin autoprojektia ollutkaan pihassa. Tai niin kuin edes NS-harrasteautoa. Mielenkiinto ja mielenkiinnolla odotellaan, että mitä tästä tulee. Mutta en jaarittele tämä enempää. Nyt me enää mennä jo ihan löpinneksi tämä homma. Palataan tuossa taas aiheeseen. Morjens!